Minä antaisin kodin niin lämpöisen, jossa aina olisi hyvä olla. Jonne aina mukava tulla olisi, jos kylmää on maailma. Minä kertoisin kaikesta menneestä, siitä sukupolvien saatosta, jotka elivät ennen meitä. Sen kansan iloista, suruista, myös sitkeydestä ja voimasta, joka aina yhdistää meitä. Minä antaisin aatokset puhtaat ja mielen ylevän jalon, joka aina pyrkisi auttamaan yli kaikkien kansojen rajan. Kun anteeksi pyydät ja anteeksi suot, näin rauhaa ja rakkautta aina sä luot. Minä toivon, että sä huomaisit, miten kaunis ja kallis on maamme. Miten vuoden aikojen vaihtelut tuo rikkautta elämäämme, kun paukkuvat talven pakkaset ja hopeiset hanget hohtaa. On revontulet ja kuutamo, myös tähti taivasmi hohtaa. Taas keväällä aurinko lämmittää, pois poistuvi talven valta ja pian on kesä ja perhoset ja lämmintä kaikkialla. Minä pienen perinnön maallisen sinun matkallis omaksi soisin. Missä kauneus Suomen suloisen sua oikein koskettaisi. Ja mielesi joskus väsynyt, myös uudistua saisi. Siellä jossain luonnon helmassa suloisen seudun sylissä sulla oma mökki olisi. Sinne rauhansa joskus mennä voit ja kuunnella katsella siellä. Mitä isämme tekivät aikanaan ja mitä tekemättä on vielä. He raivasi, rakensi kotiaan, nyt voisit sä jatkaa vuorostaan ja kulkea samalla tiellä. Siellä kuulisit käin kukkuvan ja lintujen kuoron laulavan, kun illalla soutelet lammella sen tyyntä ja kirkasta pintaa. Käyt saarien lahtien rannoilla ja katselet sorsaperhettä, miten äiti neuvoo lastaan, kun vaaroja tulee vastaan. Sinä luonnosta paljon oppia voit, jos kuuntelet, katselet, minkä voit. Vielä antaisin salon sinisen ja metsälammen suloisen, missä suot sekä karpalo mättäät. Siellä paljon kaunista nähdä saa, kun kurkiaurat ne lentää ja siipensä sinessä välkkää. Näin kaikki me lennämme kerran pois, ja parhaan perintö varmaan ois, että saisit sä siunauksen, Herran. Nyt lasken käteni päällesi ja siunaan sua lapseni, oi suotan taivahan Herran. Tämän toiveeni täyttyä kerran.